Huomenta. Aha, minäkö unohdin sen kaupan tänne illalla? No kappas. Jaha. Näköjään unohdin. No, ei se mitään. Joo, tulkea. Hannes hetki, päivän paras hetki. Oho, Hannes. Olit nukkumassa ihan päiväunilla. Oisit nukkunut vaan. Oisit vaan nukkunut. Köpsistä tulla se poni sieltä. A few minutes later. Tämä on aina tämmöstä tämä minun luukki, että mulla on kengät aina tämän näköiset. Sukat on tämän näköiset, koska minun pitää käyttää näitä Hiivatin krokseja jostain ihmeen syystä, kun nämä on olevinaan niin älyttömän hyvät. Housut näyttää tältä. Paita näyttää, tai mikä huppari tämä näyttää tältä. Kädet näyttää aina tältä. Siellä on vähän savea ja sitten mulla on aina nämä sormet ihan auki, koska en osaa käyttää hanskoja. Joo. Tekis siis mieli niinku ihan monteen ajaa vaikka kilpaakin. Mullahan ei oo sitä korttia vielä. Mulla on vastuuvalmentajalisenssi, mutta en oo sitä korttia ajanut. Mutta nyt vähän kutkuttelis kyllä sekin ajaa, että tässä nyt ehkä voidaan sitäkin seurata, että tuleeko siitä projektista jotakin vai ei. Saahanko tämmöisestä keski-ikäisestä ihmisestä vielä monta ratsasta ja painoa pitäisi ainakin vähän tiputtaa. Thousands of tears later. Vähän tuntuu, että olisikohan aika investoida uusi rengas tähän kottikärriin. Ehkä voisi olla. A few moments later. Ei kun kävele. Kävele.
Joo, varmaan tietysti olisi parempi, kun pistäisi nauhoituksen päälle, jos höpöttää, niin kuulisikin, jotta... Niin. Eli Unski oli tänään lenkillä huomattavasti parempi kuin silloin edelliskerralla. Se oli nyt paljon suorempi ja jotenkin paljon rennomman oloinen se ravi muutenkin. Ja oli jopa niin rivakka meno, että huputkin lähti meillä kesken lenkin päästä. Että semmoista. Mutta siis joo, toissapäivänä hieroin Unskin ja se lanneselkähän siellä oli taas kovastikin juntturassa, varsinkin tuo oikea puoli ja sitten vasemmalta puolelta taas pikkusen tuo lapaa. Ja vähän rintalihakset, että ne kun saatiin sieltä aukastua, niin jo rupesi taas hevonen oikeimaan. Että nyt on oikein hyvät fiilikset tämän lenkin jäljiltä kyllä. Minulle ei varmaan Ulpullakin ihan, että oli hyvä lenkki kyllä. Lyhyt semmonen näpsäkki 7 kilometrin lenkki, mutta semmonen ei mitään ihan nöpöhölkkää menty, mutta vähän reippaampaa, mutta ei pitkästi, niin kyllä, tästä on hyvä jatkaa. Joo, tämähän on melko legendaarista, että rupesin tekemään kaikkea muuta ja sitten unohdin tämän veden valumaan. Nyt se täällä riittää yli, mutta lähdetäänpä äkkiä sammuttamaan tuo hanaa sitten.